Sulla ei ole oikeutta estää mua tekemästä mun työtä. Jo, mullahan on. Mä teen kaikkeni, että roskasakki ei pesiydy meidän rappuun. Kuule Seppo, ei voitais pikkuhiljaa sopia nämä meidän erimielisyydet. Tää on ihan naurettavaa. Mä voin pyytää sulta vaikka anteeksi, jos se siitä kiinni on. Höpö! Ja mähän jaan nää lehdet tähän taloon. Pysähdy, pentele! Ja en varmaan! No sinä et niitä laita! Irti siitä! Ja saatas vaan täällä kaivata! Ja minä jaan näitä, missä minä haluan! Sinne meni! Seppo! Ei kai vaan sun sydän, Seppo! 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 Seppo!